nähdä. Alokossi. Jaha. Tää on tuulimyllyn pohja. Elevantilla. Melko kivipitoista nämä senssit välillä. Perseestä kun ei täällä kuulu pooki edes. Joutuu tyytymään aivan johonkin muuhun ratioon. Toista myllyä tänne. Ainakin nyt on tekevinä. Oliko niitä 24 vai mitähän niitä oli kaiken kaikkiaan. Ja tää on sitä vihriä sähköä meinaa.
onhan se tämmönen elefanttikin niin ihan mukava vehje. Onko sillä Puhuvelilla aikaisemmin ajoja? Siinä oli 10-metrinenköhän, siinä oli se ulottuvuusnosturi, se on vaan tässä joku 9,6, niin kyllä se huomaa, että se on se 40 senttiä, niin se on aika tärkeä. Mutta mennehän se näin. Alkais tänne viikolla. Vaikka se olisi torstai. Ajaa tämän pätkän tästä loppuun ja lähtee suttailleen kotia päin. Nyt ei pysty. Nyt ei pysty.
puhelinkin putisi siinä. Kerkiäpä myöhemmin. On niin tilanne päällä, että tähän loppu. Jopa tehdään kuule semmoose, että otetaan tuosta ja suloisia päälle. Tuo perkele, se oli niin kivinen ja oikein vittumainen äijä, tuonne toiseen suuntaan tyhjäs tämä ei. Ja tää ei ollut vielä hakattu tätä toista päätä täällä. Joutuu hyppimään. Essu taas sun essu. Saatto muutama ärränpääkin kuulua.
pitäisi johonkin suuntaan vielä hieno se, että nosturiakin vaan. Oikein tiedä, mitä sille tekee. Kyllä kanto justiinsa siinä kohdalla, sitä ottaa kiinni. Kaikki viittaa. Ja nyt siellä joku sitten tuolla leuan väliin. No voi perä. Se on mukava. Tuommoinen helivata juurakko on tai joku mutka tuossa puussa. Se on siellä saatanan paljon. Yhdeksän ja puoli tuhatta tuntia sitä tällä lullalla on ajettu. Oliko tämä 20 vuosimalli tämä vissiin on? Viikon nyt ei saanut tällä harjoitella.
alta lähtee aina kuutio mukana tuolla. On aika paljon. Joo, sieltäkö halus kyytiltäkin tippua. No eipä tuonne ylös näe tässä vaiheessa, niin pino päälle. Alakkahan no tappien yli jo olemaan. Toisaalta kipulle lenkki. Aina sitä nyt vähän vielä voi enemmän. Saa kerrellä sitten koko matkan varrella. Ei ne siellä. Onko se minkä näkö on? Se on hirvien näköinen, mutta olkoon. Eikä tämä mitkään kauneuskisa.
meneekö se katolleen tuossa. Tässä tulevassa ojassa. Äänikö tässä? Kallistuu vähän se vaan. Se vielä pitää niin. Kuuluisia viimeisiä sanoja. Tuossa puhelimessakin vähän rajattu tuo tilaa, niin tiedä koskaan milloin se katkaisee. Ja jos nyt sitä joskus sattuukin jurinoimaan täällä yksin. Eihän vaan tämmönen pikkupätkä muutenkin. Jos se kestää. Sais purkaa vielä tuonne. Mutta se vehki se kyllä voimaa ainakin aivan silleen niinkö kiitettävästi. Paljonkohan on? Jos näitä joku nyt sattuu vilikuille ja tietää, niin voi kyllä kertoa. Ja enpä tiedä mikä helvataan siinäkin on tullut, että tästä on pitänyt ruveta nettinkin näitä survomaan. Jotakin äpöstyksiä. Omaksi iloksi. Jos näitä nyt joku haluaa pahata, niin siinäpä kuvahtaa. Tielle tulo vähän tämmönen. Tämähän tuolla niitä tapaa. No, eikä se käy. Tiellä vähän mukavampi aina.
Siinä kuusia. Kuuluuko tuo vielä tänne? Tuo ei kuulu, tuo kuuluu, tuo ei. Tuo pitää nostaa puun. Vieläkö ne osuu? Pitääkö se tonne eteenpäin viiä? Valo tuosta hukkaan. Uusiakin jossakin tuolla. Ainakin yksi.
meinas jäädä sen tukkien sekaan. Isoja vitukkeita tai niin, no isoja, mutta kas siinä. Joo, sinä on tielle puhunut yksi. Pätki. Kas se kun lähti hakemaan seuraavaan, niin se on hyvästi.